Moi! Täällä ollaan taas seikkailujen ääressä. Moi! Mennään pelastamaan maailmaa! Mun piti sanoa se. Minkä tuntuu vähän heikentynyt. Moi, sulla on mun reppuselkaa lahtaa. Ei sittenkaan. La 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 la. La la la. Ai Jätin taas tähän viime kerralla. Ai niin. Hei! Mä tapoin itteni, nyt rauhoittukaa. Onko se kuollut? Tarkistetaan. Niin tarkistetaan, onko hän kuollut. Mikä sulla kestää? Hei, aloin auttaa. Noin. Mitä se oli vielä? Mä osain. Sieltä tulee se. Tersi. Joo, väärin päin. Mennä nyt. Noin. Ei silti. Ja laittaa vähän lisää. Ja sisään. Okei, eiköhän on jo kuollut. Ei, mä Se on ladattu jo. Aikaa kuluu. Ei se on ladattu jo. näin. Ei tää silti mitään. Anna tänne sitten. Jos mä teen sitten näin. Hei, jos teen näin. Jos mä rullittamaan, jos ei se ase toimi. Ja teen näin. Ha! Jee! Mut ei oo vielä pelastettu kokonaan maailmaa! Ei oo kokonaan pelastettu vielä maailmaa! Ai saamari! Ai! Ei mä... Mä haluaisin kuolla. No, ihan sama. Se ei kuollu! Mä lyön sitä. Mä oon nyt kuollut. Okei. Mitäs me nyt tehtäisiin? Mä oon täällä taas pimeä. Siis tää on pimeä, eikä me koskaan selvitä. Täällä oli valokatkasi. No, jos käy silleen, viette sit mut kotiin, kun ootte tehnyt, että mä menen nukkumaan. Joo, sopii.